tässä on tärkeää se, että hyvä ryhti täällä päin, ja nyt saadaan tulee paine koko jalalla. Ja reiden yläkolmannesta reenataan, tehdään voimaa tänne. Eli siitä päin tulee usko. Eli nyt tämä piste päällä, niin se on, niin kuin huomaatte, niin se on tossa kun se on tasapainoalueen kesken. Ja kaikillahan tämä ei onnistu, kun saattaa olla pitkä reisi, pitkä sääri ja niin edelleen, pitkä selkä tai jotain. Eli pitää niin kuin hakea väestä asioita. Eli meipä tuonne alemmaksi. Ja niin kuin huomaatte, niin tämä paine on täällä yläreidellä koko ajan voimakkaasti. Ja nilkka taipuu hyvin, ei tule polveen rasitusta. Polvi menee reilusti eteen. Päinvastoin niin kuin teoria niin kuin opettaa, että ei saa polveen kätä sinne eteen, sehän on suuri virhe. Koska jos tämä sääri on pystyssä, niin vuoden varmasti se polvi tulee. Koska silloinhan tapahtuu niin, että annapa mennä sinne edessä sääripystyssä. Sääripystyssä? Joo, kyllä. Mitä sä mahdollistat? Tänne vai? Ei vaan, minä pitäisi. Niin. Kieltä lähdet tulee. Näin. Näin. Nyt on sääripystys. Kyllä helvetin vähän kyykkää tästä. Näinhän nyt teoreetikot opettaa tuolla muun muassa fysioterapeutilla. Eli se on aina niin, että jos tämä sääri on pystyssä, niin se kauhea paine tulee tähän patelan jälkeen. Ja polvi on vuoren varmastikin. Yksikään painonnostaja ei pysty kyykkään silloin kovin kauan, eikä kyykkään. Että aina on tosi noin. Että se on reisi vaakataso, tai sen alapuoli on syvä. Eli että reisi vaakataso vielä alemmaksi. Vielä alemmaksi. Toi on minimi.